No niin, edellisestä videosta on vierähtänytkin pieni tovi, mutta tervetuloa Metal Gear Solid läpipeluun hieman ankeissa meiningeissä alkavaan 11 osaan, mikä käytännössä tarkoittaa sitä, että ollaan pelattu tätä peliä hieman pidempään kuin Metal Gear 2, jonka läpipelu saatiin pakettiin semmosessa 10 osassa. Eli Metal Gear Solid on pidempi peli ainakin tuntimäärällisesti kuin edeltäjänsä, mutta totta kai pelillisesti tässä on huomattavasti vähemmän pelattavaa, kiitos välivideoiden ja jo aika lailla pelin suoraviivaisuudenkin. Sniper Wolf yhteenoton tai peräti itse asiassa toisen sellaisen myötä ollaan jo aika pitkälti saatu hyvä jalansija tähän peliin. Ollaan itse asiassa tämän Snowfieldin jälkeen siirtymässä pelin viimeiseen rakennukseen. Mutta ennen sitä niin käydään kurkistamassa, mitä näistä sivuovista löytyy. Aika pitkälti totta kai vaan täydennystä tarvikkeisiin, panoksiin, muuta vastaavaa. Normaalisti läpipelukerroilla mä en kierrä näistä, enkä mä muista mitä näissä on. Eli se tarkoittaa sitä, että ei oikeastaan mitään erityisen käytännöllistä loppupelin kannalta. Totta kai jos panokset on päässyt loppumaan, niin kannattaa käydä täydentämässä kamera-aseita täällä, joten chaff-granaattia niiden niskaan. Tää todennäköisesti saa jotain yhtä hyödyllistä, kuten chaff-granaatteja tai jotain muuta tilalle. Granaattejapa hyvinkin. Ja muistaakseni osa näistä huoneista oli ton yhden huoneen tapaan miinotettu ja muitakin, mutta täältä myös löytyy pieni yksi easter egg, mitä ihan kaikki ei ole välttämättä huomannut, joten kurkataanpas Liquidin varjoa. Colonel, listen to me. I found a parachute near the wreckage of the Hind. A parachute? You don't think that Liquid survived? Impossible. As soon as he jumped out of the pilot's seat, he'd be sliced up faster than an onion on an infomercial. So what's that parachute doing there, then? I have no idea. A trap? Either that, or a message. To me. Meaning I'm not dead, I suppose? Maybe. But I think it's more like I'll string you up. Well, in any case, don't let your guard down. I won't. Eli yllätys, yllätys. Liquid ei ole pistetty vielä poikki ja pinoon tässä vaiheessa tarinaa. Oishan se toisaalta hieman ennen aikaista pistää tässä vaiheessa pääkonnan nippuun, mutta easter egginä tykkään tosta tosi paljon. Antaa tarinallisesti hieman vihjeitä tulevasta, mutta ei ole kuitenkaan löydettävissä ihan helpoiten. Itsekin sattumalta löysin ton aikoinaan jonkun läpipeluun aikana. Muistaakseni nojasin tohon seinään, koska mä en yleensä hirveästi turvaudu first person tähän kuvakulmaan niin kuin nytten omilla läpipelukerroilla, niin ellei ole ihan välttämätöntä. Mutta kun tutkitaan näitä huoneita lisää, täältä löytyy tosiaan Cardboard C, eli kolmas pahvilaatikko, mestari piiloutumisen väline. Sillä päästään takaisin tänne Snowfieldille, jos haluaa lähteä seikkailemaan noilla rekoilla, mutta itse asiassa mä en ole ikinä itse oivaltanut, miksi tässä vaiheessa olisi hyvä palata esimerkiksi heliportille tai muille varhaisemmille pelialueille. Ei ole tullut niillä muutamilla kerroilla, kun itse on niillä käynyt, mitään hyödyllisiä easter eggejä tai tarvikkeita, joita olisi ihan välttämättömiä läpipeluun kannalta, mutta jos joku siellä katsojien puolella sattuu tietämään erittäin hyvän syyn palata tässä vaiheessa peliä varhaisemmille alueille, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Nyt kun tämä kieppi on tehty, niin jatketaan eteenpäin ja itse asiassa tässä vaiheessa tulee ilmoitus, että pelilevyä pitää vaihtaa. Metal Gear Solidhan ilmestyi tosiaan kahdella levyllä Pleikkari ykkösellä, mutta me pelataan tätä Pleikkari kolmosen versiota, joka on nostettu PlayStation Storesta, niin meidän pitää käyttää tätä konsolin sisäistä upeaa valikkoa, jossa pystyy emuloimaan näitä Pleikkari ykkösen toimintoja, mitkä ei ole fyysisesti mahdollisia muuten, kuten esimerkiksi painaa analoginäppäintä, että saadaan analogimoodi päälle. Mutta täältä tosiaan tämä levynvaihto onnistuu ihan nappia painamalla ja nyt voidaan siirtyä pelin vihoviimeiseen osioon, kolmanteen rakennukseen, joka on tietyin osin
ehkä hieman pahamaineinenkin. Täällä tämä tarina alkaa vähäsen ehkä hyytyä ennen tiettyjä tapahtumia. Varsinkin tuossa, kun on ollut edellisessä videossa Hind-D-yhteenotto, Hissi-yhteenotto, Sniper Wolf-yhteenotto, niin nyt vähän rauhoitutaan hetkeksi aikaa ennen loppurutistusta. Ja Blast Furnace on tästä ensimmäinen näistä alueista, kuuma paikka, se kannattaa ehkä pitää mielessä. Ja tuossa näkyykin ihan tuossa reunassa äsken toi liikkuva, mikäköhän toi nyt on, purki, joku ihme tommonen tasanne. Ja jos se osuu suhun, niin se tietää game overia, koska Snake putoaa laavaan, siellä on kuumaa. Ja halutessa ton voi ampua Stinger-ohjuksella rikki, mitä mä en oo itse asiassa itse tiennyt kuin ihan hiljattain. Se tietysti aiheuttaa hälytyksen, mutta tällä, ainakin niin kauan kuin pysytään tuolla aikaisemmalla puolella, tällä puolella vartijat jo pääsee sun kimppuun, mutta toi on tosiaan täysin piilossa vihollisilta. Ja nytten taas, katsotaanpa saadaanko tapettua tää kaveri, no ei tietenkään. Mutta jos nyt en ihan väärin muista, niin tästä ovesta kun mennään eteenpäin, niin hälytys nollaantuu ja niinhän se tuntuu tekevän. Kyllä vaan. Ja tässä rakennuksessa on monta hissiä, näissä vietetään aikaa jonkun verran. Myös backtrackkäystä tässä rakennuksessa myös harrastetaan ja jopa siinä määrin, että uusioversio Twin Snakes leikkaa näitäkin osioita jonkun verran pois jo halutessaan. Totta kai nämä voi pelata samalla tavalla kuin alkuperäisessä, mutta ei ole pakollista. Mutta nyt tulee seuraava yllätysmomentumi, joten hiljennytään taas hetkeksi. Ja sitten tuleekin seuraava pakotettu yhteenotto rationit päälle. Tosiaan niin kuin sanoin, että tahti alkaa hyytymään tässä vaiheessa peliä jonkin verran, niin ei ehkä niin kuin yhteenottojen osalta, mutta tarinallisen rytmityksen osalta, koska tämä hissi, missä nyt ollaan, niin se ei ole ainoa kappale, vaan näitä on kaksi kappaletta. Ja niissä tullaan ravaamaan edestakas jonkusen kerran tulevien videoiden aikana. Tämän yhteenoton lisäksi tähän videoon tulee mahtumaan vielä yksi ihan hyväkin pomotaistelu. Ja tässä yhteenotossa, mikä on nyt käynnissä, niin ei pidä tehdä yhtään näitä asioita, mitä mä nyt teen. Mä unohdan itsekin nämä omat hyvät säännöt, eli pysy aina liikkeellä ja älä juokse suoraan vihollisia päin. No, mutta kun on taas ollut tätä taukoa pari vuotta tässä näin ja puhuu päälle, niin keskittymiskyky on ihan omissa sfääreissään, mutta selviydyttiin siitä suht kunnialla. Mutta tosiaan, jos tossa pysyy vaan liikkeelle ja muistaa ampua koko ajan, niin aika hyvin ehjin nahoin voi selvitä. Esimerkiksi jos haluaa pelata niin kuin vaikeimmilla vaikeustasoilla, jossa henki on huomattavasti heikommassa hapessa. Mutta tää keskiosa tässä näin, täältä löytyy yksi asekamera, mutta jotenkin mulla on ikävä mielikuva, että täällä olisi miinoja, mutta se taitaa kyllä olla väärä muistikuva, mutta aina kun on toi jamming tuossa tutkassa, niin mä en halua ottaa liikoja riskejä. Toisaalta onhan tuossa toi kamerakin, joka ammuskelee, mutta oh well. Mieluummin luotia otsaan kuin räjähdystä. Ja täällä hississä itse asiassa tulee käyntiin seuraava kodekeskustelu, josta saadaan ihan mielenkiintoisia juonikuvioita. Se lähtee käyntiin hetkenä minä hyvänsä, joten pistetään täältä komea poseeraus päälle, samalla kun varikset, tai itse asiassa korpit, tulevat viihdyttämään meitä. Korpit, ehkä se antaa meille pienen viittauksen siitä, että ketä voimme odottaa seuraavassa pomotaistelussa. Mutta pitäis kodekeskustelu tulla? Tuleeko? Kyllä se tulee. Tässä kestääkin huomattavasti pidempään kuin mä muistin, mutta no niin, siellähän se onkin. Snake,
I've got something to tell you about Naomi Hunter. What about her? Is this conversation secure? Don't worry, the monitor's off. Okay. What's up? I was in the FBI too, you know. I didn't know that. What's your point? Dr. Hunter's story about her background, about her grandfather being an assistant secretary to Hoover in the FBI. Yeah. And then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about it? It was all a big lie. What did you say? It was really bothering me. Why would she lie about it? She lied. She might be a spy. Ridiculous. Come on, even a high school student could see past it. The head of the FBI at that time, Edgar Hoover, he was a well-known racist. Didn't Naomi say that her father was Japanese? Yeah. Well, back then, there wasn't a single Asian investigator. Also, in the 1950s, the undercover mafia sting operations hadn't even started yet. They first started in 1960, in Chicago, not New York. But you better check it out. The chief and the president mysteriously dying, and that ninja, too many strange things are happening. Are you saying that Naomi might be behind it? I don't know. Either that, or she's working with the terrorists. Could it be? If I find out anything, I'll call. In the meantime, be careful. Ja näin mysteerit syvenevät. Soitetaan vielä itse asiassa Campbellille. Are you smoking? Yeah, so what? Didn't you know that cigarettes contain benzopyrene, a chemical that leads to lung cancer? We now know that when benzopyrene enters the body, it changes to benzopyrene diolipoxide, BPDE, and attaches to the receptors on the P53 gene, the gene which causes lung cancer. The BPDE attaches to the P53 gene in three specific locations and causes precancerous changes to the lung tissue. You know a lot about science, but you don't know how good a cigarette tastes in the morning. Kiitos tietoiskusta, Naomi, mutta se ei ollut se puhelu, mitä mä hain, mutta antaa nyt olla. Ja nytten päästään itse asiassa pelin tai kolmannen rakennuksen kylmälle alueelle. Täällä on hyvin, hyvin jäätävää. Ja tässä itse asiassa seuraava huone on pomotaistelu, ja sitä ennen kannattaa kerätä kaikki tarpeellinen tästä huoneesta, mitä irtoaa, tupakat pois. Tuossa itse asiassa tuossa keskustelussa Masterin kanssa, kun hän mainitsee, että Hoover oli tunnettu rasisti, niin itse asiassa pelin uusioversio Twin Snakes vähän sensuroi tai kaunisteli tätä. Sitä ei mainittu suoraan tolla tavalla. Mainittiin vaan, että ei ollut noita aasialaisia tutkijoita. Mutta annetaan siitä nyt sen olla ja siirrytään seuraavaan pomotaisteluun. This is the end of the road for you, right, my friends? Listen, they agree. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world, that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? Must have been a tight fit for a big boy like you. But that was no true battle. The Ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. The Ravens say you are a true warrior. Am I hallucinating? I can't move. The Raven has put the mark of death upon you. Blood from the East flows within your veins. Ah,
your ancestors too were raised on the barren plains of Mongolia. Inuit and Japanese are cousins to each other. We share many ancestors, you and I. I don't have any crows in my family tree. You jest, but indeed ravens and snakes are not the best of friends. Nevertheless, you will make a worthy adversary. You live in Alaska too. You know of the World Eskimo-Indian Olympics? Yeah, I know it. Must be a real threat in the muckduck eating contest. Yes, you are right. But there is another event that I excel at. It is called the ear pull. It is an event where two opponents pull each other's ears while enduring the harsh cold. It tests spiritual as well as physical strength. You want to pull each other's ears? The form is different, but the spirit is the same. Rejoice, Snake! Ours will be a glorious battle. This isn't glorious, it's just plain killing. Violence isn't a sport. Well, we'll see if there's iron in your words. Ja näin lähtee Vulcan Raven yhteenotto käyntiin. Mies on päässyt M1-tankistaan ulos ja me lähdemme miinoittamaan tätä aluetta Claymore-miinoilla ihan sen takia, koska Raven tykkää liikkua todella paljon ympäriinsä. Ja toi, jos se saa itse asiassa tänne alueelle, missä nämä miinat on, niin tämä yhteenotto voi loppua hyvinkin nopeasti. Miinaharava on hyvä, koska täällä on hyvin suuri todennäköisyys pamahtaa itse näihin omiin pikkuvirityksiin, mutta tässäkin muistaakseni oli joku rajoitus, kuinka monta näitä pystyy laittamaan. Jep, itse asiassa näin monta. Mutta ei tarvitse vaan jäädä paikoilleen seisomaan ja välttelemään. Nikita-ohjukset toimii. Voidaan itse asiassa yksi ampuakin ennen kuin kilautetaan Neomille. Pysyäksemme hieman taustatarinaa Ravenista ja ehkä taktiikkaa Campbellilta. Nikita-ohjukset on ihan hyvä taktiikka, mutta ne pitää saada tosiaan selkään, koska jos Raven näkee ne edestäpäin, niin se listii ne. Mutta kilotetaan Campbellille. Vulcan Raven is half Native Alaskan American and half Inuit. He was raised as a shaman and they say he has supernatural powers. During the Cold War he trained in Russia with the Bimpov, the Soviet Special Forces. In 1993 he was demoted by President Yeltsin following his coup d'etat, so he fled the country and became a mercenary. After that he joined those rent-a-war bastards at Outer Heaven Inc. He stayed there until he joined us in the Foxhound, thanks to a strong recommendation from Revolver Ocelot. That cannon he's holding is a 20mm Vulcan gun. You usually see them mounted on fighter planes. You can't take him on in a firefight. He'll make mincemeat of you. He's not just strong, Snake. He's a graduate emeritus from Alaska University, so he's a quick thinker, too. In any case, you'd better not try to attack him from the front. Normal weapons are no match for his 20mm Vulcan. Try to attack him from the sides or behind. Näin, eli siinä pikkasen taustatietoa ja taktiikkaa. Eli toisin sanoen Vulcan Raven hengaili Shotmakerin, Machine Gun Kidin ja Dirty Duckin ja muiden kumppaneiden kanssa Outer Heavenissä. Olisihan tietysti ihan hauskaa, jos pystyttäisiin tälle jälkeenpäin osoittamaan sormella, että toi hahmo MG1:ssä oli Vulcan Raven, mutta tietysti kun keksitään tälleen yksityiskohtia jälkeenpäin taustatarinaa, niin se ei ole mahdollista. Harmi, mutta hauskaan se voisi olla. Parin osuman jälkeen Raven varmaan alkaa kiihdyttämään hieman vauhtia, joten tästä tulee itse asiassa aika hektinenkin yhteenotto. Koko ajan pitäisi pysyä liikenteessä. Ja kun Raven innostuu, niin tuosta itse asiassa huomasitte, niin joo, noita laatikoita, kontteja on tipahdellut tänne alueelle peittämään kulkureittejä. Joten pitää myös pitää huoli siitä, että Raven ei pääse pussittamaan sua nopealiikkeisenä hahmona. Varsinkin kun tää Nikita ampuessa seistään paikoillaan, niin on hyvinkin todennäköistä, että jos ei pidä silmiään auki, että jonkun nurkan takaa toi köriläs ilmestyy lyijyttämään. Ja tosiaan siinä tosiaan nyt näki Raven, että missä ohjus meni ja pisti sen matalaksi. Tää on aika hektinen yhteenotto, varsinkin
jos ottaa tuon tutkan pois, koska ei ole ihan sata varmaa aina, että missä Miekkonen menee, vaikka tota ääntä kuunteliskin. Tai itse asiassa yksi painajainen vaikeimmilla vaikeustasolla omalla kohdalla. Ja ehkä huomattavastikin panikkiin lietsovampi kuin esimerkiksi Hein D. Nyt itse asiassa alkaa jo vähän kuumottaa, koska Raven pistää rikki näitä mun ohjuksia. Pitäisi saada se tonne lukittua tänne miinotetulle alueelle. Mutta yritetään nytten vielä saada pari osumaan Nikitalla. Tää on kyllä sen takia mun mielestä yksi parhaimpia yhteenottoja, koska tässä on näitä useita eri taktiikoita, mitä voi käyttää. Koska jos katsoo jotain Oselottia tai just jotain Hindiitä, niin niihin toimii aika pitkälti se yksi työkalu. Toisaalta se on se viihdyke, että mulle on ollut, että ne on omien aselajiensa mestareita, niitä varten tarvitaan yksi tietynlainen taktiikka, mutta ehkä tämmönen muutama pari keinoa on ihan hyvä, koska tota, saa vähän ehkä mielikuvituslaukkaa, mutta sitten jos mennään taas sitten näihin tuoreempiin osiin, kuten MGS4, niin ihan sama millä aseella niitä vihollisia räiskii, niin se jo ehkä sitten alkaa menettää sen hohdon. Mä tykkään, kun on selkeitä taktiikoita kuitenkin, että ei pelkästään se, että menee vaan räiskimään eri aseella. Totta kai viholliset liikkuu monella eri tavalla tota, nelosessakin. Ja se tuo sitä haastetta, mutta mä tykkään, että pitää käyttää eri taktiikoita. Ehkä sen takia mä tykkään muun muassa myös Legend of Zeldan tuoreimmista osista. Kuten Twilight Princessista, jossa jokainen bossi pitää käyttää sitä uutta työkalua. Ja tässä itse asiassa nyt pelattiin Stingerillä. Tää on yksi vaihtoehto kanssa. Pitää katsoa vähän tarkemmin, että missä kaveri menee ja ampuu. Just kun se tulee tuosta nurkan takaa, se on ainoa tapa osua mun mielestä Stingerillä Raveniin. Totta kai voi selkäänkin ampua, mutta se yllättäminen on hieman hankalampaa. Ja nytten tota kaveri... Just as the boss said, it is my existence which is no longer needed in this world. But my body will not remain in this place. My spirit and my flesh will become one with the ravens. In that way, I will return to Mother Earth who bore me. Snake! I will be watching you! Understand? Snake, take this security card. It will open that door. Why? You are a snake which was not created by nature. You and the boss, you are from another world. A world that I do not wish to know. Go and do battle with him. I will be watching from above. First, I'll give you a hint. The man who you saw die before your eyes. What is it? That was not the DARPA chief. It was Decoy Octopus, a member of Foxhound. He was a master of disguise. He copied his subjects down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. But he wasn't able to deceive the Angel of Death. The Angel of Death? But why go to so much trouble? Why impersonate the Chief? That is the end of my hint. You must solve the rest of the riddle yourself. Snake, in the natural world,
There's no such thing as boundless slaughter. There's always an end to it. You are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. Each step you take is paved with the corpses of your enemies. Their souls will haunt you forever. You shall have no peace. Hear me, Snake. My spirit will be watching. Naomi, turn your monitor off. What about Naomi? Colonel, is Naomi there? No, she's away. She's taking a short nap. So what is this about Naomi? Okay, maybe we'd better let the Colonel hear this too. Yeah, go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter at all. What? I thought her story of her background sounded kind of fishy. So I checked it out. And? There is an actual Dr. Naomi Hunter, or I should say, there was one. But she's not the woman we know. The real Naomi Hunter disappeared somewhere in the Middle East. Our Naomi must have somehow obtained her identification papers. So then who is she really? She must be some kind of spy. A spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage this operation. Are you saying she's with the terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. So you think she had a part in the uprising? Or she could be working with some different group altogether. Different group? It couldn't be. Place her under arrest. What? She's betrayed us. She needs to be arrested and interrogated to find out who she's with. If she's one of their spies, then we're in big trouble. What do you mean? Nothing. Have you let her in on some kind of vital secret or something? Does this have anything to do with the mysterious deaths of the DARPA chief and the Arms Tech president? I have no idea. Anyway, we cannot allow her to participate any further in this mission. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. I knew it. You're hiding something. Give me some time. I'll try to get it out of her. Hurry then. We've got to figure out who she is and what she's doing here. I understand. Snake, give me some time. I don't have any time left for you. No niin, mysteerit alkavat syventyä ja juonikoukerot mennä vain sykkyrämmälle, paremman sanan puutteessa. Joten jatketaan matkaa eteenpäin, kun Vulcan Ravenkin on vihdoin matalana. Miinahan sen lopulta sitten hoiteli, luojan kiitos. Alkoikin jo tempo vähän siinä jo käydä hektiseksi. Tällä alueella on muutama ansaluukku, joten niitä kannattaa vältellä. Muistan suurin piirtein, missä ne tässä menee. Myös hirveästi asekameroita, joten heitetään chaff-granaatti tonne ilmoille. Itse asiassa jos näette tuosta putkasta, niin siellä aika paljon niitä jo näkyykin. Kuten voi huomata. Käydään kurkkaamassa itse asiassa vielä, oliko täällä jotain erityisen hyödyllistä, tuskin, koska en ole pistänyt mitään mieleeni, mutta tietysti on ihan hyvä täydentää näitä varastoja. Ja itse asiassa mennään tuonne seuraavaan huoneeseen asti ja sen jälkeen tämä video voitaisiinkin pistää pikkuhiljaa pakettiin. Mutta mitähän täältä oven takaa löytyy? Hiljainen käytävä. Aina paha enteistä. Metal Gear Rexhän se siinä ja sen myötä onkin hyvä pistää tämä selostuksessa takerteleva video pakettiin. Kiitos jos olette jaksaneet katsoa tänne asti ja seuraava video julkaistaan kun julkaistaan.